Parhaat käytännöt 2012 kilpailun finalistien esittely. Onnistunut kehittämishanke. Maukas. Maakunnallista luomu- ja lähiruokaa yhteistyössä ammattikeittiöille. Maukas-hankkeen päätavoitteena oli parantaa eteläsavolaisen elintarviketuotannon kilpailukykyä. Lähtökohtana oli rakentaa asiakaslähtöisesti luomu- ja lähiruokaketju pellolta ammattikeittiöihin niin, että maakunnan oma raaka-ainetuotanto otetaan huomioon. Hankkeessa selvitettiin Etelä-Savon lähi- ja luomuruuan raaka-ainetuotanto, nykyinen tuotevalikoima ja jalostusmahdollisuudet sekä ammattikeittiön tuotetoiveet. Tiedot saatiin kyselyistä, haastatteluista ja työpajojen avulla. Ammattikeittiöt ovat nyt paremmin tietoisia siitä, mitä tuotteita alueella parhaillaan viljellään ja valmistetaan. Hankkeessa levitettiin tietoa lähituotteiden ostamisen aluetaloudellisista vaikutuksista ja lisättiin lähiruuan arvostusta. Lisäksi tuottajat ovat nyt tietoisempia siitä, millaiset ovat ammattikeittiön tuotteille asettamat vaatimukset. Hankkeen toteuttaja Helsingin yliopisto, Ruraalia-instituutti, hankkeen rahoittaja Etelä-Savon ELY-keskus. Onnistunut kehittämishanke. Mallu kylillä. Mallu eli Etelä-Karjalan sosiaali- ja terveyspiirin liikkuva palveluyksikkö vie palveluja maakunnan alueille, joista on vaikea kulkea palvelupisteisiin. Liikkuvan palveluyksikön avulla pystytään ennaltaehkäisemään sairauksia, edistämään terveyttä ja tuottamaan tietoa hyvinvointipalveluista. Samalla aktivoidaan kyläläisiä. Hanke tuotti käytännönläheistä tietoa liikkuvien palvelujen toiminnasta. Hankkeen aikana selvitettiin muun muassa sähköisten yhteyksien käyttöä liikkuvassa yksikössä sekä potilas- ja asiakastietojärjestelmän käytettävyyttä tien päällä. Myös pysähdyspaikat ja reitit tutkittiin sekä se, kuinka toiminta olisi laajennettavissa. Tietoja voidaan käyttää pohjana vastaavanlaisten liikkuvien palvelujen levittämiseen muillekin haja-asutusalueille. Hankkeen toteuttaja Etelä-Karjalan sosiaali- ja terveyspiiri, rahoittaja Kaakkois-Suomen ELY-keskus. Onnistunut kehittämishanke. Ota metsä omaksi, Tapio ja tuottava tuohipeli. Tapio, metsän henki on nyt pullotettu PC-peliin, joka soveltuu niin kännykkään, tietokoneeseen kuin pelikonsoleihin. Peleillä saadaan lapset ja nuoret ymmärtämään paremmin metsän kiehtovia salaisuuksia. Tuottava tuohipelissä pelaaja saa metsäpalstan, jota hoidetaan sekä ekologisesti että taloudellisesti mahdollisimman hyvin. Mitä tunnollisemmin hoidat, sen paremmin menestyt sekä pelissä että metsän omistajana. Tuottava tuohi tarjoaa tosielämän tavoin myös yllätyksiä. Ellei pelaaja tiedä, mitä tehdä hirvien runtelemalle taimikolle, tieto tulee etsiä. Metsäaiheisilla peleillä halutaan tuoda lapsille ja nuorille tietoa esimerkiksi ammatinvalinnan tueksi ja innoitukseksi. Hankkeessa tuotettiin useita erilaisia pelejä sekä opetusmateriaali Metsäviki. Hankkeen toteuttaja Lapin ja Pohjois-Karjalan 4H-piirit, rahoittaja Lapin ja Pohjois-Karjalan ELY-keskukset ja Rovaniemen kaupunki. Onnistunut kehittämishanke. Kiertävä pysäkki. Harvaan asutuilla alueilla yhteisöllisyyden aikaansaaminen on tärkeää. Kiertävä pysäkkihanke kiertää nimensä mukaisesti kylillä ja tapahtumissa Pohjois-Karjalassa. Se tavoittaa ihmiset siellä, missä he jo muutenkin ovat, ja on osaltaan mukana rakentamassa yhteisöllisyyden tunnetta kyläläisten ja toisten toimijoiden kanssa. Kiertävän pysäkin aikana on järjestetty tapahtumia, jotka ovat sisältäneet tietoiskuja, näytöksiä, osallistavaa kokeilua, terveysmittauksia ja erilaisten kansalaistaitojen opettelua, kuten tulipalon alkusammutuksen harjoittelua. Niissä on saatu ohjausta ja koulutusta muun muassa terveyteen, elämäntapoihin, ensiapuun ja turvallisuuteen liittyvissä asioissa. Hankkeen tuloksena järjestö- ja vapaaehtoistoiminnan vaikutus paikallistoiminnassa ja yhteisöllisyys ovat lisääntyneet.
Hankkeen toteuttaja Pohjois-Karjalan Sydänpiiri, rahoittaja Pohjois-Karjalan ELY-keskus.